Tänään me tehdään kirjaimellisesti sanottuna talo terveeksille. Korjataan 83 vuonna rakennettu valesokkeli ja käytetään siinä termotuotteita. Ei muuta kuin intro pari. Joo, eli nyt korjataan täällä valesokkeli termotuotteella. Ja nyt ensimmäiseksi mä näytän teille, että miten tämä asennus tapahtuu. Eli me aluksi sahataan sieltä tämä vanha runkotolppa pois. Ja ollaan poistettu täältä nyt kaikki eloperäinen materiaali. Ja lähdetään sitten mittailemaan tämän termokengän kanssa tätä korkeutta. Eli otetaan tämä termokenkä. Nämä on tämmöisiä valmiita paketteja. Tässä on molemmin puoli pellit ja sitten tässä on suoraan tuommoinen pinfoam eriste siellä välissä. Ja nyt mä avaan väliaikaisesti katkaistu tolpa tuolta vähän alempaa. Sen jälkeen me suoraan lähdetään täältä betonin päältä. Laitetaan tolppa sinne. Sen jälkeen piirretään kynällä tänne merkki. Ja vähän silleen alaviistoa tuossa kynällä, koska jos me piirretään tästä muuten päältä näin, niin se viiva tulee liian ylös. Aina me voidaan sahata lisää, mutta kerran kun saa liian paljon, niin sitten on huonompi juttu. Sen jälkeen, kun meillä on sieltä se merkki laitettu, niin tässä speedikulma on loistava väline. Sillä saadaan sitten piirrettyä sinne se viiva just siihen kohtaan, mihin halutaan. Nythän se on sitten ihan tyylivapaa. Sehän voi jurnuttaa sitten vaikka käsisahalla, puukkosahalla, kuviosahalla. Ja vedetään nyt vaikka tällä kertaa tää sitten kuviosahalla tuosta poikki. Kunhan sahaa se suoraan, eikä lähde tältä puolelta sit hirveästi hammastaa, koska tosissaan se tolvan paino tulee suoraan tähän päälle, niin tarkkuutta peli. Nyt koska täällä on pohja, nyt semmonen karhea ja hiukan epätasainen, niin siellä kannattaa käyttää huopalappua. Tää huopalappu on sitä varten meillä, että se käy niinku laakerina, se on helpompi lyödä sinne paikalleen, kun se pääsee taipumaan siitä. Ja nyt, koska se on helpompi myös osua tuohon ylös, niin laitetaan tää toiselta puolelta niin kiinni tänne ylös. Kunhan vaan täältä laittaa nyt ruvin vaan tuosta läpi näin ikään. Tää on idea vaan se, että tää jää hiukan ylös tää reuna tästä. Nyt me sitten ujutetaan tää tonne alle. Katsotaan, että huopa tulee tuon alle. Sitten lähdetään naputtaa. Vielä pitää saada sitä suoremmaksi. Tänne tuu suvi sinne, ettei se uudestaan karkaa. Tän idea on vaan nyt siinä, että se ei lähde karkuun tää yläpääty sieltä. Nyt meillä on tässä termokengässä on 6 reikää tässä sivuilla. Nyt säädetään se siten, että se tässä kohtaa menee se liitos. Sen saa silmällä suurin piirtein. Idea se, että me saadaan tästä ruuvi ja tosta ruuvi. Tää tulee puuhun, samoin täältä. Saadaan kahdella ruuvilla puuhun ja kahdella sitten tähän metallirankaan, että tää ohjuri pysyy sitten paikallaan. Ei tule semmoista epämukavaa niveltä siihen. Ja nyt mä vedän aluksen tähän kenkää kiinni. Mä vedän tuohon puuhun vielä, niin mulla on vielä mahdollisuus sitten taivutella ja väännellä. Ja vasta sen jälkeen, kun mä oon ropannut ton lattiaan, niin sitten laittaa tää lopullisesti kiinni. Siitä vaan peltiruveilla. Ja nyt sitten katsotaan passilla tää suoraksi. Ja mulla, kun tää purettiin sen verran rajusti tää kämppä, niin mä vedin tänne laudan ylös, jotta tää pysyy suurin piirtein paikallaan tää puu. Koska mä tuossa alkupäässä kun kokeilin vetää ilman, että se oli missään kiinni, niin se kun tolppa heiluu niin paljon, niin täällä on tosi hankala lyödä tänne paikalle. Eli jos teillä on sitten kämpässä, teette puru siihen vaikka metriin asti tai vajaa metriin, puratte sitä seinää, niin se on ihan hyvä, että se yläosa on tukevasti kiinni, että tolpa saa helpommin paikalleen, kun se on lukittu.
Se olisi jotakuinkin siinä. Varmistetaan sieltä myöskin, että se on suorassa. Sitten me käytetään tässä roppaamisessa. Meillä on 8x80 betonirumpeja, niin saadaan sinne varmasti sitten tarpeeksi hyvä tartunta. Ja sitten betonirumpe perää. Tää voi myös toteuttaa kiilankkurilla. Mä tykkään betonirumpeista, kun niitä on helppo sitten säädellä ja irrotella tarvittaessa. Nyt se on siellä tukevasti alapää paikallaan. Seuraavaksi sitten kiinnitetään toi loppuun tuohon. Eli täältä kahdella rumpilla kiinni. Ja nyt, jotta tää myöskin täältä puolelta jää tukevammin, niin mä oon vetänyt täältä puolelta sitten vähintäänkin yhden rumpin tohon, niin se ei pääse sieltä liikkumaan. Mutta hirveän kauaksi sehän ei pääse, kun se on kuitenkin tuommoisen niin kokonaan pyöreän teräksen takana. Mutta ihan senkin takia, kun meillä tulee sitten finfoamit tähän, niin on helpompi laittaa, kun vedetään tänne sitten kans yksi. Sitten kun lähdette näitä kenkiä asentaa, niin katsotaan tarkasti se, että ei voida vetää kaikkia tolppia täältä poikki. Mekin ollaan nyt otettu vaan joka toinen, jotta sitten voidaan joka toinen tehdä rauhassa ja toinen pystyy etukäteen sitten leikkailemaan noita ja valmistella näitä pohjia. Ja toinen tulee sitten perässä asentaa näitä sitten kenkiä paikalleen. Ja sitten näiden kenkien väliin laitetaan vielä termopalkit, mutta katsotaan se sitten siinä vaiheessa, kun ollaan saanut kengitettyä aluksi tämä kämppä läpi. On niin kierro tolppaa, että oksat pois, mutta onneksi meidän ei ole niin millilleen väliä, että se on alhaalla sentin mutkalla ja toi ylhäältä puoli senttiä. Kun on jojo, mutta tota, ei se haittaa. Valessokkelin alareunan purussa pitää olla erityisen varovinen ja käsitellä huolellisesti tätä. Ja tässä on tämmönen hyvä esimerkki, että otetaan. Sieltä kyllä ne lähtee sieltä. Yleensä toisena palasina. Tunteella ja taidolla ja aikamoisella voimalla tämäkin valessokkeli puretta. Melkein kuin itsekseen. Se on yllättävän hyvässä kunnossa, eli siinä kohtaa selaajat toiminut hyvin. Kyllä kestää. Tää on aika kivaa hommaa tänne, näiden laittaminen tänne paikalle, että viemäisin hommaa vaan toi purkaminen, että se on oma haasteensa, että siinä multikutteriteriä palaa paljon, kun leikataan sitä tuolta ja sit lopussa väännetään se kaiken maailman purkuraudalla ja kikkakangilla sieltä palasiksi. Tämä seinä, hän ei ole kantava, eli tää on vaan niinku tässä paikallaan, joka sitten tässä ainoastaan toi räystää pikkuinen paino, mikä tuolta tähän tulee. Et näillä näkymin tähän meidän ei tarvitse kengittää näitä välejä, vaan me laitetaan tähän sitten toi pelkästään termopalkki sitten väliin, mutta ennen kuin sitten niin sanotusti vedetään nämä poikki ja laitetaan tuonne termopalkki, niin halutaan vielä saada kaupungin sitten hyväksyntä sille ratkaisulle. Koska muuten tähän tulisi 15 termokenkää ja sitten jos me laitetaan joka toiseen
Ainoa vain, että päädyissä tietenkin laitetaan kaksi termokenkää ja sitten sen jälkeen joka toiseen. Silloin meillä osuu keskimmäiseen just se osuu termokenkä. Se on rahallisesti aika paljon, kun molemmista päistä, tai tästä päästä säästetään 6 ja tuolta 6, se on 12 termokenkää, niin se rupeaa näkymään jo remontin kustannuksissa. Että karkeasti toi termopalkkiratkaisu tässä kohteessa, niin se on silleen, että joku 120 euroa noin metri ne materiaalit tuohon. Ja jos te jonain päivän teette esimerkiksi vaikka kylppäriremonttia ja teillä on valessokkelitalo, niin tehkää silloin se kengitys vaikka vaan siltä kylppäriosuudelta sitten sillä kerralla ja sitten taas kun tehdään jotain muuta remonttia, niin sitten tekee muualta. Et ei näitä ole pakko tehdä koko kämppää kerralla, kuten me tässä tehdään. Että tehän voitte tehdä vaikka huone kerrallaan. Joo, enää ei ole jäljellä kuin loput. Tässä kohteessa me käytetään 125 termokenkää, jolla sitten korjataan tämä kohde, mutta näitä löytyy muitakin koko ajan sitten teiltä. Joo, eli meillä on tässä suuruusjärjestyksessä löytyy 100 rungolle, sitten äsken mainittu 125 ja jopa 150 rungolle. Ja sitten mikäli on semmoinen tosi vanha talo, että siellä onkin 90 rungolle, niin siihenkin on mahdollista voidaan tuottaa sitä. Et niitä on jonkun verran tehty, mutta hyllyssä ei pidetä niitä, koska se menekki on niin pientä, mutta onnistuu kyllä. Mites, onko niin päin, että aina jos ei sitten on joku vaikka välimitta, niin aina voi olla leveämpi, mutta niitä tolppia ei saa lähtökohtaisesti lähteä kaventamaan, muuten kantavuus muuttuu. Eli, joo, eli sitten kyllä. Jos sattuu olemaan joku vaikka 135 runko jostain niin kumman syystä, niin sitten vaan ottaa 150 rungon ja kyllä tekee täytepalalla. Joo, mikäli siellä tilaa on vaan, ja tänne voi sitten kiilaa laittaa tai jotain. Kyllähän se ruuillakin tulee kiinni. Että ongelma on lähtenyt alun perin valessokkeleissa siitä, kun sinne pääsee kosteuttaa ja siellä on elävää materiaalia, joka pääsee sitten homehtumaan. Niin nyt kun sinne laitetaan tuonne rakenteisiin, jotka jää sinne maan alle, laitetaan semmoisia tuotteita, joilta vesi ei sitten tee mitään. Niin, kyllä. Ei aiheuta reaktioa, ei tule homekasvusta, ei pääse elämään. Niin. Kyllähän se tommoseen vanhan koulukunnan tyyliin verrattuna, niin kun jos muurataan toi valessokkeli rakenne, korjataan muuraamalla, niin onhan tää 3 kertaa parempi U-arvoltaan sitten. Niin, tää se saadaan kuitenkin täyteen eristettä kauttaalta ja sitten sinne tulee vaan nämä rangat sitten pohjalle. Kyllä, ja ei kapilaaristi, tää tuote ei ime millikään vettä. Joo. Et ei voi suositella semmoista, että ottaa seinät auki ja vaihtaa sinne terveet puut. Et se ei ole se ratkaisu. Et sillä voi saada jonkun verran vuosia niinku käyttöikään lisää, mutta jos se ongelma on siellä ollut, niin se tulee kyllä toistumaan sitten. Joo, siihen ei auta se, että vaikka siellä olisi niin kuin tässäkin meidän kohteessa, että on paine kyllä se alajuoksussa, joo, silti ne on homeessa. Kyllä. Ne voisi olla pahemmin homeessa, mutta onneksi täällä on sentään ollut salaojat jonkinlaiset, niin ei ole niin vakava ongelma ollut, mutta ongelma kuitenkin. Ja täällä on sitten sisäilmaongelmia tullut sen takia, niin terveydelle ei pidä ottaa riskejä. Ja sitten kun me asennetaan noita 125 termokenkiä tänne, niin me myöskin käytetään niiden välissä sitten tätä 125 termopalkkia. Eli löytyy suoraan sitten teidän hyllystä vaihtoehto, että olisi sitten teillä 100 runko, 125 tai sitten 150. Niin kyllä. Löytyy kengät sekä palkit. Kun lähdette valessokkeleet korjaamaan, niin nämä on kuitenkin aina luvanvaraisia töitä, jolloin teillä pitää olla siellä työmaalla vastaava mestari, jonka kanssa sitten pääsette nämä työt sitten suunnittelemaan. Mutta tosissaan noiden ikkunoiden alapuolella noi puut lähtökohtaisesti ei ole kantavia rungollisesti, niin silloin niissä pärjää pelkästään tällä sitten palkilla. Kyllä. Nämä palkit asennetaan samalla tavalla, miten asennetaan normaalit tämmöiset kovat, esimerkiksi Finformin tai Pirrin eristeet tuonne runkojen väliin, eli ne sitten sahataan ihan sen pykälän verran vajaaksi molemmilta puolin leveyssuuntaisesti, ja sitten tuonne rungon ja tolpan väliin aina sitten laitetaan uretaania sitten tuohon väliin. Kyllä. Jotta sitten saadaan tiivis liitos. Lämpöarvoltaan tämä palkki vähintään
vastaa tuommoista normaali seinävillaa, joten sen kanssa ei tarvitse olla huolissaan, että sen lämpöarvo on ainakaan huononis. Joo, ja tosiaan niin ainakin vanhat villat, monesti mitä on ollut tuolla rakenteiden alaosissa, niin nehän on saanut kosteutta, mutta tämä materiaalihan ei ime. Finfoami on vettä imemätön materiaali, joten se on turvallinen käyttää tuolla myös rakenteiden alaosissa. Tämä termopalkin leikkaaminen ei eroa normaalin Finfoamin XPS-eristeen leikkaamista, eli voi käyttää mattopuukkoa, puukkosahaa, moottorisahaa, käsisahaa. Ainoastaan tämä vaneriosuus on semmoinen, että siinä joku semmoinen käsisirkkeli tai vastaava menee siitä. Tai sitten puukkosahalla, niin sillä saa kaikesta läpitte näppärästi. Mitäs täällä oli myös, sä toit meille esittelyyn tämmöistä materiaalia, jossa metalli sisällä ja tää kyllä painaa reilusti enemmän kuin noi normaalit palkkiratkaisut. Joo, se eron kyllä huomaa tuohon termopalkkiin. Elikkä täällä on kantava profiilipelti keskellä, jotenka tässä ei kylmäsiltaa kyllä tuu. Ja tää on kantava rakenne tosiaan ja tällä pystytään tekemään ja toteuttamaan sitten tämmönen valesokkelikorjaus periaatteessa niin kuin näiden kahden tuotteen sijasta. Elikkä tää on itsessään kantava, niin tässä puikkaistaan sitten runkotolppa tämän pinnan tasoon ja sitten naulaslevyllä kiinnitetään se loppuosa siitä rungosta, mikä on ehjä, niin tähän vaneriin. Näissä on muuten vähän eroa, että tässä on tämmöiset metallit tulee tästä ja siinä ei ole. Joo, elikkä näitä on kahden tyyppistä valesokkelipalkkia, eli uros ja sitten on naaras. Ja luonnollisesti sitten kiinnitys siihen betoniin tapahtuu näistä urosponteista, eli silloin joka toinen palkki kiinnitetään sinne alusmateriaaliin, eli betoniin. Usein joudutaan tämmöisissä nurkkakohdissa käyttämään tätä valesokkelipalkkia, koska siellä on monennäköistä runkotolppaa, niin sitten sinne ei välttämättä saa kenkiä aina laitettu. Eli nurkkakohdissa niin todella hyvä tuote. Monestihan just kantavien väliseinien kohdalla on tehty harkkomuurausta, mutta U-arvollisesti sitten tämä on parempi, että jos, varsinkin jos sieltä maasta on mahdollista, että sieltä tulee sitä kylmyyttä, joka johtuu sitten seinärakenteisiin. No niin, meillä on termokengät asennettu tänne. Seuraavaksi ruvetaan asentaa termopalkkia, mutta koska meillä on tämä termopalkki vaan 25 senttiä ja meillä on tämä kuitenkin upotus täällä sitten toisessa semmoista 21-22, niin me ei haluta tätä vanerikohtaa jättää tuohon betonin sisään. Eli nythän se tarkoittaisi sitä, että tuo lattiaraja tulisi tuohon. Me halutaan, että nimenomaan tämä vaneri tulee tuosta sitten lattia yläpuolelle, jotta siihen saa tarvittaessa löytyy lattialistan kiinni. Eli etenkin näillä kahdella seinällä, kun me saatiin lupa jättää täältä joka toinen termokenkä pois, koska nämä kuitenkaan ei ole kantavia. Et näin päin tämä talo on kantava. Nämä seinät on vaan niinku, vähän niinku hengaa siinä mukana. Totta kai ne nyt vähän tukee kattoa, mutta ei ollut samanlaista tarvetta laittaa palkkikenkiä sinne. Nyt sitten kun tämä laitetaan tänne pohjalle termopalkki, niin sen jälkeen sitten tähän vaan laitetaan sitten lappuja sen verran väliin, että se pysyy sitten painon sitten jakautuu tämän päälle. Joo, eli nyt työvaiheet on läpi se, että aluksi meidän pitää imuroida tämä pohja kokonaan. Seuraavaksi sitten, koska meillä on tämä termopalkki on tällä hetkellä vähän liian kapone, niin me laitetaan tähän sitten toi Finfoamista XPS-levystä, joka on siis samaa levyä, mitä käytetään termo tässä palkissa. Ja tästä leikataan 15 cm soiroa, niin saadaan täältä alhaalta nostettua tarpeeksi sitä, jotta saadaan tää sitten vaneri sitten tämän betonin yläpinnalle. Mutta sitten tässä tuleekin se, että millä tämä sitten termotuote liimataan paikalleen, niin siinä on pari tämmöisiä juttuja, mitä pitää ottaa huomioon. Puu elää aina eri tavalla kuin betoni, että tässä on niinku useampaa eri materiaalia. Ja sitten kun me joudutaan liimaamaan tähän termotuotteeseen nyt niinku lisäosaa, niin sekin pitää saada semmoinen liima, joka ei elä, joka jää sitten tiiviiksi ja hyvin siihen kiinni. Eli siihen itse liimaamiseen meillä on Tytanin Styro 753, eli ihan liimavaahto, joka on nimenomaan tarkoitettu siis tämmöiselle XPS- ja poliuretaani
FMS-levyille. Niin tätä käytetään itse liimaamiseen, eli tällä liimataan levyt yhteen ja sitten se tämä XPS-levy ja termotuotteet tuonne alapohjaan, eli tuohon betoniin kiinni. Siihen käytetään nimenomaan tätä liimavaahtoa. Ja sitten, koska puu on eloperäinen materiaali ja se joustaa, niin siinä kohtaa meillä pitää olla aina joustavaa vaahtoa, niin siinä on taas sitten meillä Titanic Elastic on sitten siinä. Ja sen takia meillä on täällä sitten kahta eri pistoolia käytössä, jotta me saadaan sitten käytettyä tasaisesti niitä oikeissa paikoissa. Periaatteessa jotkut voi käyttää sille, että niillä on yksi elastinen vaahto, mutta jos otetaan oikein, niin mikä on paras mahdollinen, niin aina etenkin jos näitä liimailee XPS-eristeitä yhteen, niin tämähän on kovaa. Tämähän kestää istumista ja nämä niin palkkien painot ja kaikki muut vastaavat. Mutta se, että jos tuossa on nyt elastinen tai joustava vaahto välissä, niin sehän joustaa. Ja sitähän me ei haluta, koska näiden pitää nimenomaan olla tukevasti siellä, koska osittain näiden paino tulee kevyesti lepäämään siihen päälle. Ja toisekseen me ei haluta, että se eriste sitten sieltä pääsee mihinkään liikkumaan. Että sitten elastinen vaahto tulee sitten kaikkiin muihin saumoihin. Hyvä. Sitten taas tää sama kuvio vaan toistetaan uudestaan ja uudestaan, eli liimavaahto pohjalle. Dani, tuotko sä yhden termopalkin sieltä? Vielä varmistetaan. On tukevasti siellä pohjassa kiinni, koska me ei haluta jättää tuonne kuitenkaan ilmaa alas, ettei sinne jää mitään joustavaa. Sen takia noin liimavaahdot puristetaan kiinni. Eli ehkä hankalin vaihe tässä koko itse asennustyössä on nimenomaan noiden alaosien purkaminen, etenkin meidän tilanteessa, kun meillä on täällä sen verran syvällä se alajuoksu. Ja samalla ei voi ihan hirveästi riehua, pitää aika tarkkaan olla, ettei sitä hajoteta tuota takapuolen muurausta. Ja sit vielä laitetaan tähän se 2-senttinen eristelevy eteen. Otetaan näin. Nyt on Suomessa taas yksi valessokkelitalo vähemmän, mikä parempi on se, että tätä ei ollut virallisesti missään kirjoissa ainakaan myynti sit esitteessä mainittu, joka on ihan loistava, että saatiin tämä yksi talo pelastettua lisää. Tämä termopalkki ja termokenkä oli itselle täysin uusi tekniikka korjata valessokkeli, mutta tykkäsin kyllä kovasti ja tullaan varmasti myöhemminkin käyttämään, koska Suomessa on kuitenkin monia satoja tuhansia vielä valessokkelitaloja, jotka tullaan ennemmin tai myöhemmin korjaamaan. Ja tämä ratkaisu kyllä isosti voin näyttää peukkuu siihen. Seuraavissa videoissa meillä on sitten aiheena tuulensuojalevyjä asennusta, tuuleohjausta, tiilisiteitä ja niin päin pois, mutta ne tulee sitten seuraavissa videoissa. Pysykää kanavalla ja laittakaa se kanavatilauksessa, siitä olisi iso apu ja laittakaa peukku kanssa. Kiitos superisti teille, kun te olette olemassa. Te mahdollistatte tätä koko sarja. Kiitos. Nyt lähdetään kotiin.